Katja! Milo, mitä siellä on? Onko pupuja? Onko siellä pupuja vai kaloja? Onko? Me ollaan täällä Pyhäjärven rannalla. Pete taas ampuu ilmapistoolilla puuhun. Ja me täällä Milon kanssa vähän kävellään, kun Milo ei oikein tykkää tosta ton aseen äänestä. Se ei olekaan oikein ja sen pitäisi olla metsästyskoira. Mutta ilmeisesti se on sitten vähän hypännyt Milon yli, se metsästysvaitti vietti. Mut ei tässä. Täällä on tosi hyvä ilma. Tuntuu, että täällä olisi tosi kylmä. Tai me luultiin, mutta ei tällaista olekaan. Aurinko paistaa ja ei tässä mitään. Sitten, no tässä. Tää on niinku uimaranta kesäisin. Tähän me tullaan sitten ensi kesänä uimaan aina, juomaan kaljaa. Ja tuodaan Milo tänne uimaan. Niin tuolla on villilää. Sitten tuolla on, onko toi pyynikkiä vai tahmelaa. Sitten tuolla on pispala. Milolla on taas jotain kivoja juttuja tuolla. Oho, nyt se näköjään paskantaa. Mut ei tässä muuta.